Laine laukoo kaukaa. Aito Kallio mailan kautta kimpoilee. Kiekko se on maalin takana. Siellä on Masur. Siellä on Hirsovic. 5 sekuntia. Enää yksi vetopaikka. Tarjolla yhden! Riitä. 1 sekunti kellossa ja Patrik Laine tasoittaa. Tuli semmoinen ulospuolus. Siis Kärpätä pelasi tähän aiheeseen tämän niin, kuin niin täydellisesti. Katso, sieltä kaivetaan. Sieltä se yksi paikka ja tulee. Sieltä ja sinne menee. Ja taas tuollaisesta vähän polviasennosta, tuosta polviasennosta, samalla lailla kuin Ovechkin on ampunut satoja maaleja. Polvi jäähän ja se saa sen mailan niinku, minkä sen sanotaan, sen nilkankorkuuden taivutukset tehty. Tässä ei sanat riitä. Yksissä. Siis Kärpätä pelasi tähän aiheeseen tämän niin, kuin niin täydellisesti. Katso, sieltä kaivetaan. Sieltä se yksi paikka ja tulee. Sieltä ja sinne menee. Ja taas tuollaisesta. Sekunti kellossa ja Patrik Laine tasoittaa. Tuli semmoinen ulospuolus. Laine laukoo kaukaa. Aito Kallio mailan kautta kimpoilee. Kiekko se on maalin takana. Siellä on Masur. Siellä on Hirsovic. 5 sekuntia. Enää yksi vetopaikka.